Hämeenlinnaa. 2019 HPK-mitaliahdissa läpsyttimet esiin. Onko kaupunki valmiina? On vihdoin kiekkofinaali, kohta kaikki tuntee mestarin. Kun pienen kaupungin oranssi väriä taas ei epäselväksi jää ketä kannustaa. Pallokerho, mestari 2006, hakuses kultainen mitalli, uusi kolme kirjainta. HPK, koko kaupunki huutaa HPK. Me torilla tavataan. Me torilla tavataan. Syötti on hunajaa, ehti teräkseen tappara tylsyttää. Nyt kärpille tarjoile tillilihaa. Oranssi kevät Hämeenlinnaan. Jarmoa annan ritarit, näen sinä tiedossa, kaikki on määränpää. Pallokerho, mestari 2006, hakuses kultainen mitalli, uusi kolme kirjainta. HPK, koko kaupunki huutaa HPK. Me torilla tavataan. Me torilla tavataan. Ritarit valmiina! Turunen, Pajanen, Lusenius, Larmi! Alkaa Oulussa ikuinen takatalvi! Me torilla tavataan! Me torilla tavataan! Kun kärpät kaadetaan! Me torilla tavataan! Torilla tavataan, kun kärpät seurahistoria toinen Suomen mestaruus. Se ratkeaa seitsemännessä ottelussa.